Porista. Sitten on tullut paketti ja tehdään pikku unboxing. Noniin, tämmönen tuli. Yhdistetään tää tonne tämänhetkiseen Sony FX3, saadaan monitori. Tällä hetkellä mä joudun katsoa, kun mä kuvaan tätä videoa pikkuruudulta. Nyt mä saan mun puhelimen tohon päälle, niin mä näen oikeesti mitä mä oon kuvaamassa. Seuraava paketti. Tää seuraava paketti tuli itse asiassa yllärinä. Täällä on slideri, jota mä oon aina halunnut. Koska mulla ei nyt ihan kaikki lisäosia nyt tähän ole, niin mä heitin nyt GoPron tonne noin. Näin näette sieltä, näin näette sieltä. Eli nyt testataan, että kuinka hyvin tää slaidaa muun. Hommahan toimii aika hyvin. Siinä se tulee vaan lähemmäs ja lähemmäs. Aika smoothi. Ja luuppi toiminnolla se lähtee takaisin sinne päin. On tää aika miellyttävä käyttää johonkin tuotevideoihin. Timelapseen ehdottomasti hyvä. Mihin kaikkea? Mihin sä käyttäisit slideria ja monitoria? Tää on vaikea, mä en tiedä kumpaa mä katson.